Siinä on golfi. Tässä on minä. Ja siinä on pioneeri soitin. Tämä soitin pitäisi laittaa golfi. Tuossa on Volovan tuo adapteri, millä sopii soittimen kiinni. Sitä ei nyt tarvita, kun meillä on vittu golfi. Mulla itse asiassa yksi katsoja lupasi laittaa tuommoisen adapterin, millä sopii sitten tuon 2D soittimen golfiin. Golfi joutuu muuten purkamaan tätä yläkautta. Tämä kehikko irti. Tuo yläosa lähtee pois ja siellä on sitten ruuveja, millä saadaan sitten, saa sitten lopullisesti tämä irti. Ja tähän se todennäköisesti tullaan sitten se adapteri ja siihen tuo laitetaan se soitin kiinni. Miltä se konehuone näyttää? Ihanhan tuo näyttää siistiltä. Lasinpesunestettä pitäisi lisätä. Mutta kun ei vittu ole. Mitä gangsteri ykkönen? Mitä gangsteri kakkonen? No mitä? Mitä tapahtuu? Mitä veikö Eliamin mopo? Parastiko? Varastitko? Ei varaa, kun mä otin yhden vahvin. Yhden vahvin otit. No niin, nyt on pyöräsi. Ja sitten vielä ilmoittaa tuon meikäläisen taistelukoulu, jos haluaa, niin ensi kuussa alkaa taistelukoulu. Tärkeähän tuossa kierrepotkussa on, että se lähtee niin kuin räpäkästi, räjähtävästi vastustajan naama. Näettekö? Katsokapa uudestaan. Hirveellä voimalla. Vituun pyykkien laitto. Helvetin akkoja hommi. Ja akkohommat jatkuu. Uutta pyykkiä koneeseen, saatana. Vittu. Se on siinä. Ja nyt minä editoin tämän videon. Ciao!